Terve taas sinne kaikille kylyksille Fittebis maailman parissa. Ihan let's playnä. Niin uskokaa nyt mitä mä sanon. Mä käytin eilen 6 tuntia yhden palikan tekemiseen. Joko tämän aamun erään toisen palikan tekemiseen. Let me show what I mean. Nimittäin mä teen lightning rodin. Siinä kesti ihan valtavan pitkä aika. Sitten mä tein Matter Fabricatorin. Se ei ollut niin kutsuta. Katsokaa tämän reseptiä. Super Counter Sator, Highly Advanced Machine Block. Tämä oli ihan hitoon kallis. Ei mikä ihme, mun piti ottaa, että tietyt materiaalit prosessoitu sinne kesti ainakin 2 tuntia ja niin edelleen ja niin edelleen ja niin edelleen. Nyt voin tehdä salamoilla, aion tehdä UU-materia. Niin mä tein tänne tämmösen pikku aukon. Niin mä mennään rakentumaan. Niin mä tein tämän off-camissa, koska kuten mä sanoin, että se kesti ihan vitun kauan. En oo kokeet tätä uudestaan. Sattako sillä vettä? Ja mä en tiedä minkä takia nyt tää lagaa näin vitusti. Joku se sataa hyvä. Niin. Lightning rod! Sitten mä hyistän siihen Matter Fabricatorin. Koska toi lähettää 8192 EU-ta, joka tikki. Tää Matter Fabricator on ainoa, joka sen kestää. Mutta nyt mä tein melkein 40 stackia Iron Fencejä, koska mä teen maailman huipulle näitten kanssa, koska on iso mahdollisuus osua salama siihen. Koska se osuu salamaan, se tuottaa 2,5 täyttää MFS-suuta energiaa. Toisin sanottuna 25 miljoonaa. Oho. Nyt tätä pitää rakentaa Petrokista maailman katolle. Lähden nyt vaan vittu rupee lagittaa. Mä en tiedä minkä takia tää nyt yhtäkkiä rupees. Ei tää äsken ollut näin pahasti. Niin mä tavoitan tulee salama. Ja mä tein sinne pienen scrapin luomisen. Koska scrapia tarvitaan UU-materin tekemiseen. Suora maailman kattoon. Uus stäkki. Kokeilen laittaa fastilla, mutta ei se vaikuta auttamaan juuri yhtään. Nyt vaikka ei ukkosta, niin sillä on silti pieni mahdollisuus saada osuma. Että se olisi salaman iskun. Katsotaan, saako se? Pitkä torni. Nyt ollaan about puolessa matkassa. Nyt on mennyt puolet näistä Iron Fenceistä. Jotkut voivat varmaan niinku, että nää, se on varmaan huijannut. Niin. Ihan sama, uskokaa mitä siitä, jos vaikka olisinkin, mutta mä en ole. Niin silti. Mä tein tuon suplivoikassa ja sen takia ei tullut toista jaksoa. Mä ajattelin tehdä, mutta sitten kun mä rupesin craftamaan sitä, kappas 6 tuntia. Ei ihan videolle mahtuisi. Aina on vihaajia, jotka luulevat aina, että mä tein jotakin pahaa, mutta ihan suplivoikassa mä haluan tämän maailman pitää. Enkä mitenkään. Mä huijaan kaikki sisälle! Sitten enää pilviä. Niin. Mä en mä sinä korkeammalle. Mennään aika tiukalle nää. No niin, maailman katolla. Hypp, Geronimo! Eikä vahinkoa. Thanks to amazing boots. Kerrotaan ihan sama isä. Mä takas tuonne. Muistakaa ei ollut parit kolme, mutta ihan sama. Sitten mun pitää siirtää scrappia. Mut otan tällaisen, koska mulla ei oo mitään sen hienompaa vielä. Mä en oo vieläkään tehnyt assembly tableja. Miksi? Joo, mulla on tynnyri. Sehän on hyvä juttu. Oikeastaan itse asiassa aika monta.
Mun on itemme Tesseractia. Hän on sen mun minium. Sitten on takaisin. Ja mä teen myös tämmösen Power Armoria. Mä voin ehkä jossakin välissä näyttää, miten se toimii. Ehkä jopa tutoriaalin! Mä tein tämmösen aika yksinkertaisen. Sieltä on itse aika ihan kivasti skreppiä. Elikkäs. Uuden transport pipe. Itemme Tesseracti. Nimi Scrap Line. Niin, sitten tähän. Tollanen. Ja vaikka tehdään, että tässä on kaksi semmoista toista Crack-Tech-laitetta. Se on ehkä vähän huono paikka. Otetaan se tuohon. Mutta ei vielä. Nimittäin aluksi mennään sinne katsomaan, että onko siihen iskenyt salamaa. Nimittäin mitä mä katsoin wikistä, niin että joka 12 ja 12 sekunti, niin se arpoo, että iskeekö siihen salama. Ja se mahdollisuus, että siihen iskee salama, on 6.8%, kun se on kaikista korkeimmalla sateella. No come on, mutta loppu se sade. No se just se sade loppu. On ihan muna. Tähän toi scrap line. Receive only. Sitten vaan takaisin tuonne, nimittäin tästä. Ei hovermodeja. Sitten vaan se jutska päälle. Ei, sataa siellä vielä. Hyvä. Tämä pitäisi ruveta pumppaamaan noita scrappeja pois. Joo. Hopperit soi päällä. Elikkä noita serkin on, miten mä varmaan näytän, on teleport-paija. Esineelle ja sen sellaiselle. Mä oon gravity mulla tuossa. Joo, niin mennään vasta katsomaan. Kyllä, sillä se sataa. Nyt tuossa menee silleen päälle, niin sitten on iskenyt salama. Mutta mä sanoin, se ei ole mikään valtava mahdollisuus, että siihen iskee salama. Silti. Sinne menee skräppiä. Tässä. Laitetaan noin tuonne. Koska mua häiritsee, että mä en kuule mitään, että sataako tuo. Teen tämän tosiaan toisen aukon. Ei hissi nyt levettä. Ei kun ei mennä. Hyvä. Asuin juuri oikeaan kohtaan. Yes, it's raining. Hyvä. Iske salama. Sinne maailman pohjalta katsotaan tommonen rautajuttu. Niin, ja sitten katsotaan, että minkä takia mä en tehnyt mitään sellaista tähän. Miksi se vaan saman tien pumpasin lavavoimaa? Niin, koska se imee aika paljon energiaa koko ajan, niin tää vaikutti hyvältä vaihdeltata. Lightning Rod, koska se tuottaa 25. Elikkä yhdessä sama isku, me saadaan ainakin yksi uhumatteri. Ainakin. Ehkä jopa enemmän. Niin, ja toi on ainoa, joka kestää ton Lightning Rodin sitä voltagea, minkä se lähettää. Se taas olla extreme voltage. Muuten on sitten laittaa 4 sellaista HV-transformeri, että se voi sitten hyväksi käyttää energiaa, mitä tästä tulee. Niin, skräppejä sitä tulee. Saapahan nähdä, että iskeekö tähän salama. Niin tänne, this is how real man make you matter. Ja mä katsoin myös, että mä otin tähän aurinkopaneeleja. Mutta
I hit a problem. Osuin ongelmaan. Tee tällaisen. Advance Solar Planet. Siihen ei tarttunutkaan Advance Solar Planetin. Vaan siihen tarttii Irrant Reinforced Plate. Siihen tarttee... Kappas. Reinforced Iridium Iron Plate. Sittenhän näin. Iridium Iron. Se on Iridiumi ympäröitynä. Rifan Tannerilla. Sitten siihen tarttii Sunnarion Part. Ja se on tolleensa. Tämä oli vähän pakollinen, jos me halutaan tehdä aurinkoenergiaa. Kun mä sanoin pakollinen jopa tehdä. Scrappi nousee ylöspäin. Niin. Tää on itse asiassa aika lyhyt jakso, kun ei tässä, en mä muuta tässä teekaan kuin tämä. Niin katsotaan kuinka paljon UU Materia olemme luoneet seuraavan jakson mennessä. Mä toivon, että ne tulisi joku päivitys, joka korjaa mehiläiset. Koska semmonen sateen tekijä, niin... Luoda sadetta tai luoda UU Materia. Niin, eikä tässä muuta tälle jaksolle. Morjensta vaan!